Oikein mukavaa viikonloppun alkupuolta. Perjantaina tässä eletään ja tällä kerran aloitti jälleen kerran Meisingissä nyt vähän kevyemmän aiheen parissa ja sikäli ollaan ajankohtaisen aiheen äärellä, että puhutaan jääkiekkoon MM-kisoista, jotka tälläkin hetkellä, tai en tällä hetkellä pelata, mutta viikonloppuna ne ratkeaa tuolla Tampereen komealla Nokia-areenalla välierät ja mitalipelit on lauantai sunnuntai välillä. Mutta otan tässä käsittelyyn vähän jääkiekko puolta senkin takia, kun nythän nämä menneet MM-kisat meni Suomelta kovin kehnosti, että Suomi sijoittui seitsemänneksi. Nyt lopputuloksissa, joka on Suomen historiassa erittäin heikko tulos no historiallisesti. No itse asiassa mielenkiintoista on se, että Suomi ei ole koskaan sijoittanut jääkiekkoon MM-kisossa koskaan siellä 8. Aina, siis se oikein on, siinä takavuosina on oltu vielä surkeampia, mutta mennään niihin ihan kohta tarkemmin. Mutta nyt otan käsittelyn MM-kisat tuossa 13 vuoden takaa, toukokuulta 2010, jolloin pelattiin MM-historian 74. MM-turnaus Saksassa kaiken kaikkiaan kolmella paikkakunnalla. Mutta tässä on Köln ja Mannheim. Tämä ensiksi mainittu on mulle tuttu, ja sitten pelattiin turnauksen avausottelu Gelsenkirchenin kaupungissa tällä jalkapallostadionilla, joka on myöskin tämmöinen sisäareenanakin toimii. Saksamaassa pelattiin, ja nämä MM-kisat itsessä ei ole mitenkään nyt valtavan ihmeelliset, sikäli no jos mietitään sitä, että se, että kisat voitti Tsekki, vaikka monet usko vahvasti, että Venäjän punakone jyllää maailmanmestaruuteen, mutta Tsekki vaan se jännästi yllätti sitten finaalissa. Ja sitten lopussa tämä muistankin, tämän Ruotsi voitti M-pronssia noissa kisoissa, niin heidän pronssiottelussaan vieläpä isäntämaa Saksaa vastaan, niin Ruotsi otti viimeisen erän, tai koko ottelu viimeisellä sekunnilla, niin maalivahdin vaihtoon. Laittoi 9 sekunniksi koska maalivahdin jäälle, mutta sitten sekuntia myöhemmin sitten Ruotsi sitten voitti loppujen lopuksi M-pronssia. Mutta tuolla siis pelattiin tuolla Saksanmaassa kisat, ja Suomi pelasi lohkossa D, oli USA, isäntämaa Saksa ja Tanska. Siis nämä USA ja Saksa pelasi ottelunsa tällä Veltis-areenalla, MM-historian suurimmalla yleisömäärällä toi vähän niin kuin ottelu koristeellettiin. Ja sitten mutta Suomi pelasi sitten loppujen lopuksi kaikki alkulohkoottelunsa tuolla Kölnissä, joka on oikein kiva kaupunki. Siellä on tullut ihmeteltyä ja oltua muutama päivä tuossa 2014 kesällä kävin jo Kölnissä. En kylläkään tätä Langsnes-areenaa en kyllä nähnyt. Oli ihan siellä keskustassa päin vaan. Mutta jos tätä alkulohkovaihe oli hyvinkin jännä sikäli, suomalaisittain, koska vaikka perinteisesti silloin tuohon maailman aikaa pelattiin MM-kisossa, oli alkulohko, sitten meidän välisarja, ja välisarja meni alkulohkojen niin kolme parasta, ja lohkojen viimeiset meni sitten putoamissarjaan. Ja perinteisesti Suomella oli noin kisat, MM-kisat eteni 2000-luvun ekoina vuosina, kun toi systeemi oli voimassa vuoteen 2011 asti, jonka jälkeen sitten siirryttiin nyt näissä kisoissa Tampereella ja Latvia Riijassa nähtyyn systeemiin. Eli on kaksi alkulohkoa, ja niistä menee sitten 4 parasta suoraan puolivälieriin, eikä ole mitään välisarjoja eikä putoamissarjoja, ja sitten alkulohkujen viimeiset tipahtaa B-sarjaan ja niin edelleen. Mutta tässä oli sellainen systeemi, että kun perinteisesti Suomi oli aina voittanut turnauksen 2 ekaa ottelua, monesti hyvinkin selkeästi ja varmistanut paikkansa välisarjassa, ja samalla olisi varmistanut sen, että Suomi sitten nähtiin seuraavana vuonna sitten A-sarjassa, kuten aina se on nähty tässä männä vuosina. Aina ollut mukana Meisingeissä, ei koskaan ollut putoamissarjassa, ainakaan nyt tässä lähihistoriassaan. Mutta tuolloin sitten toukokuun alussa Suomella alkoi turnaus katastrofaalisen huonosti, ottivat kunnolla turpiinsa maalin 4-1 Tanskaa vastaan, joka oli ylipäätään tehnyt vähän niin kuin nousun A-sarjaan vasta 2003 MM-kisoissa Suomessa.
ja ylipäätään jo vuotta aiemmin, 2002, ylipäätään Suomi ja Tanska oli ylipäätään kohdenneet toisensa jääkiekkoilussa. Eli Tanska oli erittäin, erittäin uusi maa loppujen lopuksi niin jääkiekkoilun huipputasolla, kun sitten erittäin suureksi yllätykseksi niin Tanska otti väkivahvan 4-1 voiton Suomesta Langsnes Arenalle. Ja sitten siitä 2 päivää myöhemmin, jos mä väärin muistan, niin tämä oli lauantai-päivä ja tämä oli sitten maanantai, arki-ilta, niin sitten Suomi pelasi isäntämaa Saksaa vastaan erittäin suuren yleisön määrän silmien edessä, joka oli sitten tietenkin pääosin koostu isäntämaa Saksan kannattajista, niin Suomi otti erittäin, siis erittäin nihkeän 1-0 voiton Jarkko Immosen maalilla toisen erän alkupuolella, ja sitten oltiin semmoisessa tilanteessa, mentiin sitten 2 päivää tuosta eteenpäin keskiviikkopäivään, kun oli USA, niin tilanne oli yksinkertaisesti se, että Suomen piti voittaa Yhdysvallat. Ja no sitten loppujen lopuksi sitten vaikka se vähän yskähdelle peli lähti käyntiin, kun USAhan johti pitkään peliä David Mossin tekemällä maalilla 1-0, mutta sitten toisessa erässä ja viimeistään kolmannessa sitten Suomi selvitti tiensä voitto, vaikka sitten toisaalta aivan ottelu viimeisillä sekunneilla, niin Timothy Oshie Jr. niin sitten teki kavennuksen ja oli erittäin lähellä jopa, että Yhdysvallat olisi vielä aivan viimeisillä sekunneilla saanut tasoituksen. Ja siis no, tilanne oli se, että Suomen piti Yhdysvallat voittaa, koska muussa tilanteessa se olisi päätynytkin putoamissarjaan. No menen kohta siihen putoamissarjaan, mutta sitten mietin tänne välisarjan puolelle, missä sitten Suomi kohtasi Valko-Venäjän, Slovakia ja Venäjän. No, 2 ekaa peliä meni aika suhkot rutiinilla, mutta Venäjää vastaan tuli erittäin ruma 5-0 häviö. Venäjällä oli tuolla erittäin kova joukkue täynnä noita KHL. No, silloinkin oli KHL, oli silloin jo olemassa, ja lisäksi oli paljon NHL-tähtiä Venäjällä. Mutta se porukka ei yltänyt kultaan, vaan hopeaan. No, ei se mitään, mutta sitten toi erittäin tahmeasti mennyt turnaus sitten päättyi sitten niukkaana 2-1 häviöön rankkareilla, niin Tsekille. Joo, siihen päättyi sitten Suomen tarina. Ja koko tuo turnaus oli kanssa, turnauksessa Suomi sijoittui 6. mikä oli tuommoinen vähän pikkasen heikompi tulos, mutta no, niin kuin sitten esimerkiksi 5 vuotta aiemmin, 2005, Suomi oli jäänyt 5., niin no, tänäkin vuonna, niin sitten tuolla Tampereella Suomi pelasi toistamiseen perättäen kaikki MM-ottelunsa, niin jäi siellä 7. Joo, mutta sitten kumminkin niin toi turnaus meni sitten ihan harakoille loppujen lopuksi suomalaisittain, mutta tiedetään, että sitten seuraavina hetkellä miettii 11, 12, 13 ja 14 vuosina, niin kaikissa niissä niin Suomi pelasi mitalipeleissä MM-kisoissa, eli sitten tuossa heti eli tämä vähän 2010-luvun alkupuolella oli muuten ihan vahvaa esitystä Suomelta MM-kisoissa, mutta toi 2010 kisat Saksassa meni vähän muusiksi. Mutta miten jos kuviteltaisiinkin, että Suomi olisikin hävinnyt tämän pelin, joka ei ollut oikeastikaan kauhean kaukana, koska kun katsotte vielä kerran, että kun USA teki koko ottelun avausmaalin David Mossin tykittämänä, ja sitten Timothy Oshie junior melkein ei nyt ihan jatkoajalle vienyt, mutta monin tavoin avitti sen mahdollisuutta, että oltaisiin jopa Yhdysvallat olisi vielä ihan lopussa vääntänyt tasoihin, ja sehän ei ole Suomen jääkiekkohistoriassa mitenkään tavatonta, että vastustaja tasoittaa pelin viimeisillä minuutilla, tai tekee jopa 2 maalia sitten peräkkäisistä hyökkäyksistä viimeisillä peliminuutilla. Ja miettikää sitä, että ajatus siitä, että Suomi olisi romahtanut Yhdysvaltojen edessä hyvin ratkaisevassa pelissä, ei todellakaan ole mitään science fictionia, koska no, edellisenä vuonna 2009 MM-kisoissahan Suomihan otti kunnolla turppiinsa puoliväli edessä USAlle. Sitten tuona kyseisenä vuonna 2010, niin 3 kuukautta aiemmin Kanadan Vancouverissa, niin Suomi otti erittäin rumasti nenilleen olympiavälierässä maaleen 6-1 Vancouverissa. Ja tämä oli sikäli
hurja peli sikäli, koska mä tämän muistan erittäin hyvin, kun mä olin tuona päivänä, tuolla perjantai alkuilta Suomen aikaa, ja me oltiin todellisuudessa teknisesti olin iskäni kanssa matkalla Ruotsin Tukholmaan Siljalainen laivalla, ja oltiin hyvissä ajoin menty yökerhon katto peliä, ja oltiin sanoa, että nyt on hyvä oikea matsi luvassa, ja hyvä meisinki, ja mahtava reissu tässä muutenkin takana, ja huomenna sitten ihmetellään Tukholmassa kivasti, ja, mutta täältä nyt jääkiekon kannalta, niin peli lähti käyntiin, niin joo. Kun oltiin ajassa 12.46, niin USA johti 6-0. Joo. Oli tämmöinen romahdus. Oli silloin helmikuussa 2010 Vancouverissa. Niin kukapa tietää, vastaavaa romahdusta voi tapahtua sitten toukokuussa 2010 ja Saksan Kölnissä. Kukapa se tietää. Joo, mutta jos sitten jos lähdetäänkin kuvittelemaan, että tämä erittäin ratkaiseva peli olisikin tapahtunut tai kääntynytkin USAn voittoon, niin kuin päättyi maiden välinen kohtaaminen aiemmin tuona vuonna olympialaisissa, talviolympialaisissa siis, niin miten sitten olisi käynyt itse Suomelle no menestyksen kannalta noissa kisoissa? No, siltikin oltaisiin kyllä pysytty Kölnin kaupungissa mitä todennäköisemmin, ja sitten Suomi olisi kohdannut sitten Yhdysvaltojen sijaan, niin tässä putoamissarjassa kautta G-lohkossa, niin Ranskan, Italian ja Kazakstanin, jotka oli kaikki jo suhko tuttuja vastustajia Suomelle jääkiekkoilun huipputasolta. Ja kun katsotaan, miten Yhdysvaltojen ihan vahva joukkue, kun tietenkin USA:ltahan löytyi, kuten oli tänäkin vuonna NHL-pelimiehiä joukkueesta, niin tuolloinkin olisi NHL-vahvistuksilla vahvistettu USA, niin kun se oikeastikin möyhensi Kazakstanin maaleen 10-0 ja sitten vielä Ranskan 4-0. No, tota kautta varmistui sitten säilyminen A-sarjassa. Ja vaikka sitten vikassa pelissä niin Italia laittoi tiukille Yhdysvallat ja USA voitti vasta rankkareilla 3-2, niin siltikin, niin jos kuvitellaan, että Yhdysvaltojen paikalla olisikin ollut Suomi tuossa noin, mikä oli siis erittäin todennäköistä, ei nyt todennäköistä, mutta hyvinkin mahdollista realistisesti ajatellen, niin kyllä no, sitten Suomi olisi kyllä nämä kolme ottelua, Kazakstanin, Ranskan ja Italian, hoitanut suhkot rutiinilla, kun tietää, että Suomella oli ihan vahva joukkue, kuten yleensäkin Suomella MM-kisoissa oli sitten seuraavina vuosina, varsinkin seuraavana vuonna 2011, kun maailmanmestaruuskin tuli, ja pelkästään no, tänä vuonna Tampereella toisissa perättäisissä kotikisoissa. Mutta sitten kun huomataan se, että sitten kun ihan oikeasti toteutuneen historian mukaan Yhdysvallat jäi sitten näissä noissa kisoissa siellä 13, ja nyt tullaan siihen vähän niin kuin punchlineen, että jos kuvitaltaisikin, että vähän niin kuin, että vaikka Yhdysvallat olisikin ollut vaikka siellä 6, ja sitten Suomi olisi ollut siellä 13, niin miten se olisi sitten vaikuttanut, niin sitten vähän niin kuin mä vaikuttanut yleiseen mielipiteeseen tuossa vuonna 2010 ajan Suomessa, jolloin vielä oltiin tilanteessa, jolloin semmoinenkin someilmiö kuin Facebook oli vielä vahvasti oli voimissaan, ja sitä hyvin, hyvin aktiivisesti käytettiin, Facebookia. Niin sitten, jos ajateltaisikin, että sitten Suomi olisikin jäänyt siellä 13 noissa kisoissa, niin se olisi historian valossa erittäin surkea saavutus, koska kuten tuossa alussa jo sanoin, niin Suomi ei ole koskaan ollut edes siellä 8 MM-kisoissa. Ja sen koko historian huonoin tulos MM-kisoissa on ollut vuonna 1939 14 sijaa. Joo, se oli siis ihan aivan ekat MM-kisat, joihin Suomi osallistui. Just, vähän niin kuin, ei nyt justi, mutta no, tuona vuonna sitten myöhemmin alkoi toinen maailmansota, ja sitten ei vähän aikaa MM-kiekkoa pelattu. Mutta sitten se, mut sen, niin kuin se, mutta sitten jos, ja sitten tota, ne, just, mutta sitten vaikka on 14 sijaa, on kaikkiaan kuin heikoin tulos, niin toiseksi heikoin tulos on tämä tulos, 9. sijaa,
vuonna 1955, jolloin pelattiin tuollaisessa Länsi-Saksassa, kun vuonna 1939 niin oltiin Sveitsissä. Niin että kun katsoo tätä tilastoja halki vuosikymmenten, niin vaikka sit, niin että Suomi ei koskaan ole ollut siellä 8, vaan huonommillaan ollut 7, niin kuin oli tänäkin vuonna kotikisossaan Tampereella, niin sitten taas on kyllä jotain, mikä on herättänyt todella paljon polemiikkia sitten 2010-luvun alkupuolen suomalaisessa kiekkoilussa, kun olisi mennyt MM-matka Saksassa aivan päin seiniä, ja varsinkin tuolla Facebookissa olisi sitten ollut kunnon älämölyä oikein isoilla mittasuhteilla, ja jopa laitettu vähän niin kuin Claps Clock, vähän niin kuin isolla kirjaimilla maristu, että eihän tämä ole mahdollista, että vähän aikaa, vielä 3 kuukautta sitten juhlittiin olympiapronssia, ja nyt oltiin sitten siellä 13 MM-kisoissa, joka on sitten ollut Suomen jääkiekkohistorian toiseksi huonoin sijoitus MM-kisoissa kautta aikojen. Kun tätäkin vähän erikoista katsoa, että kuinka Suomella on tavallaan mennyt, no ennen 90-lukua meni vähän kehnosti, mutta ei samalla ei kamalan huonosti, kun aina Suomi säilytti paikkansa A-sarjassa, sitten varsinkin vuosina 70-75, niin Suomi oli aina neljäs MM-kisoissa peräkkäin. Ja toi taas selittyi sillä, että 70-luvun alussa niin Kanada boikotoi MM-kisoja, kun se oli, Kanadan jääkiekkoliitto oli polttanut päreensä ihan totaalisesti, kun ne tajusivat, että Itä-Euroopan maat, eli Neuvostoliitto ja Tsekkoslovakia etunenässä, niin niiden pelaajat on saa käytännössä pelata, vaikka kun ne oli käytännössä oli ammattilaisia, vaikka mukamas he oli amatöörejä, kun tuolla Itäblokin maissa nämä jääkiekkoilijat ja muut huippu-urheilijat, niin oli käytännössä ammattilaisia, vaikka he eivät varsinaisesti noin virallisesti. Et tuon takia sitten 70-luvun alussa niin Suomella meni aika sellainen hyvin, että varsinkin kotikisossa 7-4, niin kotiyleisön edessä, niin melkein päästiin mitaleille, ja siitähän mä aikanaan videotakin tein. Mutta kun katsoo ihan oikeastikin, että sitten olisikin ollut vaihtoehtoisessa todellisuudessa, tässä lukisi 6. sijaan 13, niin sitten kyllä kaikki se, mitä sitten ihan oikeastikin puhuttiin 2010-luvun alussa suomalaisesta jääkiekkoilun tilasta, niin tuommoinen katastrofaalinen MM-kisamatka Saksan Kölniin 2010 toukokuussa, niin se olisi sitten ollut kyllä semmoinen, että siitä olisi kyllä herännyt erittäin paljon keskustelua, painosanalla erittäin paljon, niin sekä perinteisessä mediassa että sitten myöskin Facebookin puolella. Ei hyvän, vai hyvinkin, voin pystyä jopa kuvittelemaan, kun sitä aikakautta muistan suhkot hyvin, että miten kova juttu se olisi ollut siis huonolla tavalla, että ennen kuin että 2 vuotta aiemmin Suomi oli sijoittunut MM-kisoissa 3., niin sitten 2010, 2 vuotta myöhemmin, olisi sitten Suomi ollut 13. Niin se olisi kyllä ollut semmoinen, että semmoinen romahdus kyllä ollut suomalaisilta, ettei mitään tolkkua. Ja kun katsotaan, niin ihan oikeastikin, minkälainen joukkue Suomella oli tuolla 2010 kisoissa, ihan hyvältä näyttäviä pelimiehiä, myöskin NHL-vahvistuksia, ja että myöskin, olette katsoneet viime viikkoina tätä MM-studioita, niin ne Sami Kapanenhan pelasi tuolloin kasvattajaseurassa Kuopion Kalpassa, niin tuolloin hän vielä 2010 niin pelasi maajoukkueessa, mutta sitten jos kuvitellaan, että tämä poppo olisi sitten päätynyt pelaamaan putoamissarjassa niin Kazakstania ja Ranskaa ja Italiaa vastaan, niin kyllä tämä porukka olisi kyllä sen valtioiden kolmikon kyllä päihittänyt. En sitä lähde yhtään epäilemään, mutta olisi kyllä aika kurja fiili sitten Kapasen Samilla ja kumppaneilla palata sitten kotisuomeen ja selitellä sitten medioille, niin perinteisemmille kuin uudemmille medioille, että mitä ihmeen touhua siellä Saksassa tapahtui, että olitte siis
vielä vähän aikaa sitten juhlittiin olympiapronssia ja nyt olitte kolmansia toista MM-kisoissa. Että nyt oikeasti pojat selitystä pöytään, kun olisi jo. Että olisi varmasti ollut kyllä näille pojille, niin kokeneimmille kuin no, vähemmän kokeneille. Kyllä melkoinen riman alitus. Kun vielä muistan sekin, että kun no, eilenkin illalla kun pelattiin pudotuspelien eka kierrosta puolivälieriä, niin Suomellehan niin kuin oli eilen, eli Kanadaa vastaan Tampereella, tärkeä peli, no heillähän se ei ollut mikään Game 7, vaan Game 8, kun nykyään MM-kisoissa kaikki maat pelaa maksimissaan, enimmillään 7 ottelua. Niin no, tuolloin 2010 vuonna niin Suomi pelasi tuollaisella systeemillä sitten 7 ottelua. Oli 3 ottelua alkulohkovaiheessa, 3 välivaiheessa, välisarjassa, sitten oli 7. peli, oli tämä tsekkipeli, joka sitten hävisivät rankkareilla. Mutta sitten jos olisivat sitten päätyneetkin tähän putoamissarjaan, niin Kazakstanin, Ranskan ja Italian kanssa Suomi, niin sitten heillä olisi typistynyt turnaus vain 6 ottelun kokoiseksi sellaiseksi. Joka olisi ollut kyllä aika erikoinen asia huomata monien jääkiekkofanien, että ei tule mitään Game 7 tai Game 8, vaan että se on sitten vaan oli 3 alkulohkopeliä ja 3 putoamissarjan peliä. Että olisi ollut varmaan hyvin hankala homma kyllä käsittää monien jääkiekkofanien tuolloin vuonna 2010, että niin kuin on olympialaisten komean pronssin jälkeen niin olisi sitten tullutkin totaalinen romahdus sitten tuolla Saksan Kölnissä ja sitten päädytty putoamissarjaan, kun oltaisiin hävitty NHL-vahvistuksilla vahvistetulle USA:lle alkulohko vikassa pelissä ja sitten lähetty vääntämään sitten putoamissarjassa Kölnissä niin Kazakstanin, Ranskan ja Italian kanssa. Mutta kuten sanoin, ja kun tuossa aiemminkin näytit, että minkälainen joukkue ihan oikeasti Suomella oli vuonna 2010 Saksanmaalla kisoissa, niin kyllä myöskin nämä 3 maata oltaisiin kyllä pystytty päihittämään ihan hyvin. Mutta olisi jo ollut kyllä, niin kuin monen kerran sanonut, niin olisi ollut kyllä melkoinen suoraan sanottuna skandaali jääkiekkopiireissä, että Suomi olisi romahtanut niin kuin ainakin lähelle jääkiekkoilun pohjasakkaa, että vain 3 kuukautta aiemmin oltiin juhlittu olympiapronssia Kanadan maalla, mutta sitten MM-kisoissa Saksan maalla niin romahdettu siellä 13. Että joo. Ja sitten semmoisenkin haluan muuten nostaa esille, että ylipäätäänkin kun tämä putoamissarjan konsepti, kun no, tätähän ei enää edes ole enää MM-kisoissa, kun tänä vuonnahan MM-kisoissa niin tipahti alkulohkojen huonoimmat Unkari ja Slovenia takaisin B-sarjaan, ja ensi vuonna nähdään MM-meissä, Tsekeissä, niin Iso-Britannia ja Puola. Niin tuolloin niin mietti sitä, että Suomi ei ole koskaan tipahtanut tuonne lähelle tipahtanut tuonne alemmalle sarjatasolle, eli B-sarjaan, niin kun homma sille, että halutaan etsiä tilannetta, jossa Suomi on viimeksi ollut vähän niin kuin tuolla, ollut ainakin lähellä, tai ainakin teoriassa lähellä putoamista, oli 1990 MM-kisat Sveitsissä, jolloin Suomi oli jäänyt sitten tässä niin kuin alkulohkossa 8 joukkueen turnauksessa 6. ja sitten päätynyt tänne alempaan loppusarjaan, jonka sitten viimeiseksi jäänyt, eli tässä tapauksessa Norja tipahti sarjaporrasta alemmas, niin sitten kun tuolla Suomi kohtasi Norjan ohella myöskin tuolloisin Länsi-Saksan ja Yhdysvallat, niin tuolloin sitten Suomi jäi 6. Joo ja joo, että tämä on ehkä vähän vaikea selittää varsinkin mun ikäisille ihmisille, jotka on jääkiekkoa seurannut koko ikänsä, että tuohon aikaan oli olemassa vielä vuonna 1990 ainakin teoreettinen mahdollisuus, että Suomi voisi tipahtaa sarjaporrasta alemmas, mutta sitä ei tapahtunut vuonna 1990, eikä tapahtunut ennen sitä kertaakaan
vaikka lähellä toki käyntiin, eikä sen jälkeenkään, ja no ei käynyt tänäkään vuonna, enkä usko, että ihan äsken, ihan, tai no, ihan kovin äkkiä niin kävisi. Näin mä sen, näin mä asian tilan uskon, että mutta kuten jo sanottu, että näistä 2010 alkulohkopelistä, viimeisestä alkulohkopelistä USA vastaan olisi voinut kehittyä melkoinen skandaali, kun semmoinen skandaali saatiin jo aiemmin tuona vuonna niin Kanadan Vancouverissa päin, että heti ekassa erässä niin USA tykittää 6-0, ja sitten käytännössä niin kaikki, ainakin erittäin monet TV-katsojat lähti Suomessa niin TV-itten ääreltä, kun ei ole enää mitään katsottavaa. Ja tätä Antti Miettisen tekemää kavennusmaalia kolmannessa erässä ei varmaan kovin moni katsellut. Ja on, mitä mä muistan aikalaistodistuksena, että ei sitä paljon enää kiinnostanut se, mutta sitten kumminkin seuraavana päivänä sitten Suomi ryhdistäytyi ja pääsi sitten itsensä tappioasemasta voittoon maaleja 5-3 Slovakia vastaan. Mutta kyllä se näin on, että jos kerran siis tämä toinen arvokisakohtaaminen USA:n kanssa MM-kisoissa Saksan maalla Langsnes-areenalla olisi päättynytkin tappioon, joka ei siis kauhean kaukana ollutkaan loppujen lopuksi, niin sitten putoamissarjan olisi sitten USA:n paikalle Suomi joutunut, ja vaikka se olisi sitten päihittänyt nuo kolme maata, Kazakstan, Ranska ja Italia, niin kyllä siltikin olisi melkoista polemiikkia syntynyt Suomen maajoukkuetta kohtaan niin perinteisessä mediassa kuin sitten somessa, Facebookki mukaan lukien. Että joo. No en nyt tässä enää lähde näitä plarailemaan sen syvemmin, mutta sanon vaan, että se, että vaikka ollaan vähän tuolla vähän kuin jääkiekkoon huipputasolla, niin no okei, ehkä sen verran pikkasen näytä, että tuolla ennen vanhaa oli tämmöinen putoamissarja tuolla MM-meissä, niin myöskin toinenkin tämmöinen huippumaa oli ollut vaan toissa vuonna Kanadan Halifaxissa putoamissarjassa kuin Slovakia, joka oli voittanut no 6 vuotta aiemmin maailmanmestaruuden, ja tuolloin päätyi sitten karsimaan paikasta A-lohkossa Sloveniaa vastaan, kun olivat jääneet sitten tuossa C-lohkossa, jossa Suomi oli, niin lohkon viimeiseksi, niin sitten se, että vanhassa systeemissä, niin myöskin tämmöiset vahvat maatkin joutu välillä karsimaan paikasta A-sarjassa. Mutta no, kuten tuossa aiemmin sanoin, niin en nyt kovin usko, että ihan tässä lähivuosina Slovakian tai Suomen tapainen vahva maa jääkiekkoilu se päätyy sarjaporrasta alemmas. Joo, mutta näin se sitten homma on edennyt historiassa ja olisi voinut edetä myöskin toisenlaisissa sellaisissa. Joo, mutta ei tässä mitään, että tämmöinen video meitsiltä autilta tuli tällä kertaa. Vähän tarttuvan ajankohtaisen puoleisen aiheeseen, kun tuossa tällä viikolla on noita MM-kisoja pelautu tuolla Tampereella sekä Latvian Riiassa, ja sitten huomenna ja ylihuomenna sitten pelata noita ratkaisevia pelejä sitten MM-meissä tuolla Tampereella ainoastaan. Että joo, se jännää myöskin tällaista vietynlaista nostalgiapärinääkin oli tässä, kun muistaa, että kuinka ennen muinoin jääkiekon MM-kisojen pelisysteemit oli pikkasen toisenlaisia, vaikka toki tietyt elementit ei ole mihinkään muuttunut MM-kisoissa. No, on tasokkaita pelejä, nyt on nähty tänäkin vuonna. Lisäksi oltiin vuodesta 1993 lähtien on nähty jokaisessa MM-kaukalossa isäntämaasta riippumatta, niin Skoda-auto, kun tämä tsekkiläinen huipputason autovalmistaja Skodaan jääkiekkoilla MM-kisojen pääsponsori ollut jo 30 vuotta, niin ja sen takia niin sitten on sitten Skoda-autoa paljon nähty MM-kaukaloissa.
mutta eipä tässä sen ihmeempää, että oikein mukavaa niin viikonlopun alkua teille ja ihmetellään sitten lähiaikoina jälleen lisää, kun tässä kuukausi kohta vaihtuu ja kuten tuossa viimeksi aiemmin sanoin, ehkä jonkinlaista kesätaukoakin taidaan pitää. Mutta eipä tässä sen ihmeempiä, että se on Altti kiittelee hyvin paljon mukana olostanne tämän jääkiekkoaiheisen ja äijäisen tekeleen äärellä ja tupetellaan siis lähiaikoinakin lisää oikein kivasti aihepiiristä ja kokonaisuudesta ja formaatista riippumatta. Joo, se on moro moro, moro moro ja moro moro ja nauttikaa ihmeessä ja kevästä ja sitten myöskin vaikka MM-jääkiekkoilusta tämän loppuviikon. Näin sitä stoppaillaan.